Veli-Matti Savinainen, sä tuossa eilen tuumasi treenien jälkeen, että tänään on aika hieno paikka hiljentää sorsapuisto ja näköjään oot sanojen mittainen mies. No niin, hienoa, että tuli onnistumisen, että vähän ehkä jäi harmittaa toi 3 pisteen menetys tuossa viimeisellä minuutilla, että en saanut ihan blokattua kutia, mutta hienosti, että pääsi paikkaamaan sen tuossa jatkoajalla, niin oli hieno homma. Sulla on ollut paikkoja tuossa joka pelissä, mutta nyt sitten taas kaksi niistä upposi tolppien väliin, niin miltä tuntuu tänään maalilla tämmöisessä paikassa? No tosi hienolta, että taisiko tuossa olla viiden ottelun maaliton putki, että ja tämmöisessä paikassa, kun sai taas hanat auki, niin mikä se hienompaa. Oliko teillä jätkien kanssa mitään puhetta, että tämä on semmoinen Tampereen paikallismatsi, että tämä on pakko voittaa tai muuten kylillä tulee kuittailu aika kauan? No ei ollut mitään semmoista, että lähdettiin hyvällä meiningillä ja rennolla fiiliksellä pelaa tätä, että ihan hieno tapahtuma. Loppuun sitten vielä, niin kerro millainen kokemus tämä oli niin kuin pelaajan näkökulmasta? No ihan siis hieno kokemus, että 11 000 tamperelaista lätkäfania ja pihapelit, ilotulistosta, vähän tulishouta ja mitä kaikkea täällä oli ennen peliä, että siis ihan mukava, että kyllä tämä kerran kaudessa voi pelaa. Kiitos, Veli, lähdetään viikonloppuviettoon. Kiitoksia.